Meidän toimituksessa tuli surullinen viesti. 18 päivänä kesäkuudu tuon ilmaiseksi siirtyi kuuluisu Karjalan journalistu Andrei Tuomi. Hänellä oli 51 vuotta. Reino Rugojev jatkaa. Kalevalan seudulta on lähtenyt maailmalle monta taitavaa ja nerokasta ihmistä. Antti Tuomikin oli kuulunut tähän joukkoon. Antti oli syntynyt Vuokkiniemellä vuonna 1967. Vartuttuaan hän asui ja työskenteli toimittajana Kalevalan paikallisissa piirilehdeissä. Antti oli monitaitomies, jolle ihmisten ja ympäristön asiat olivat todella läheisiä. Hänet tunnettiin innokkaana metsästäjänä ja luontoihmisenä. Tuomi oli kiertänyt Kalevalan seudun kyliä, metsiä ja järviä yli 30 vuotta. Matkojen varrelta ja ihmisten tapaamisten kautta oli syntynyt uusia ideoita ja ajatuksia, jotka aineellistuivat pikkuhiljaa tauluihin, runoihin ja kertomuksiin. Tuomen ensimmäinen kirja, Älä vain kuole, oli ilmestynyt vuonna 2003. Toinen, Enkelin kyyneleet, julkaistiin vuonna 2009. Se yhdistää kertomussarjan Vienan Karjalasta, sota-aiheista sekä kylien elämästä. Antti oli kirjoittanut ne pohjautuen tosi tapahtumiin sekä ihmisten, muun muassa omien vanhempiensa muistelmiin. Kaksi runokokoelmaakin näki päivänvalon vuosina 1998 ja 2012. Kaikki Antin harjoittamat taidelajit, eli journalistiikka, maalaus, runous ja kirjoittaminen, vaihtelivat ajan myötä eivätkä kulkeneet käsi kädessä koko ajan. Mitä sielu vaatii, sitä teenkin, Antti painotti. Koitti kausia, jolloin hän maalasi ahkerasti, harrasti journalistiikkaa tai kääntyi runouden puoleen. Kaikki riippui siitä, mitä hänen tai häntä ympäröivien ihmisten elämissä tapahtui, mitä tapahtui maassa tai koko maailmassa. Sen sijaan hän ammensi innostusta ja aihetta lauluunsa juuri seurustelusta ihmisten kanssa. Tänä vuonna Antti Tuomi oli ansainnut pääpalkinnon Karjalan journalistiliiton kilpailussa sarjassa Pääaihe kirjoituksestaan Krasnaja ryba v mutnaj vode, eli punainen kala sameassa vedessä. Suremme yhdessä Antin sukulaisten, läheisten ja ystävien kanssa ja otamme osaa yhteiseen suruun.